Hei, olen Mari. Haluan kertoa teille ACE- ja PCE-tekijöistä sekä PACE-tietoisuudesta. Kun ensimmäisen kerran kuulin sanat traumainformoitu työote, uteliaisuuteni heräsi. Olin tiedostamattani toiminut ajatellen, miten aikaisemmat kokemuksemme vaikuttavat elämäämme ja vaikuttavat elämän tarinamme kulkuun. Sain kuulla ACE- ja PCE-kokemuksista. Minun ajatusmaailmani sinkoili täynnä oivalluksia ja ajatuksia sekä minun omille kokemuksilleni ja oivallukseni oli teoreettista pohjaa. Minulle avautui uusi oivaltamisen maailma ja halu oppia lisää ymmärtämään, miten ihmismieli toimii, miten elämässämme kokemat asiat vaikuttavat elämän kulkuumme sekä mahdollisuus, että voimme vaikuttaa toistemme elämään. Mikä ihmeen ACE? ACE-tutkimuksilla pyritään selvittämään, millaisia lapsuuden aikaisia epäsuotuisia kokemuksia henkilö on kokenut ja miten kokemukset vaikuttavat aikuisen hyvinvointiin ja terveyteen. ACE-tekijät jaetaan 3 eri luokkaan. Väkivalta, joka pitää sisällään fyysisen, psyykkisen ja seksuaalisen, laiminlyönti, fyysinen sekä psyykkinen, ja kotitalouden haasteet, vanhempien ero, väkivalta, päihteet, mielenterveyden ongelmat tai vanhemman vankila-aika. ACE-kokemukset eivät ole vain yksilön tai yksittäisen perheen tuottamia, vaan osaksi yhteiskunnan. Vastuu on siis meillä kaikilla, ettemme luo toivottomuutta ja turvattomuutta. Mikä ihmeen PCE? PCE-tekijät eli lapsuuden aikaiset positiiviset suojaavat kokemukset. Kun me kohtaamme lapsen lämmöllä ja huomioiden, vastaamme vuorovaikutukseen kannustavasti, luomme yhteisiä kokemuksia, osoitamme, että haluamme ymmärtää lasta, asetamme rajoja positiivisesti ja arkisesti, lapsi kokee olevansa turvassa. Eli lapsuuden aikaiset positiiviset kokemuksilla on vahva yhteys aikuisiän hyvinvointiin. Tärkeä huomio tutkimusten perusteella on, että positiivisten kokemusten puuttuminen on jopa ACE-tekijöitä haavoittavampaa. Eli meidän on tärkeää muistaa, että meidän aikuisten arki on lastemme lapsuus, joten meidän aikuisten tehtävä on luoda turvaa. Pieni huomio, että ACE-mieli ei muista, mutta meidän keho muistaa. PACE-tietoisuus. PACE-tietoisuus tarkoittaa tietoa ja ymmärrystä ACE-tekijöistä, niiden yleisyydestä ja vaikutuksesta hyvinvointiin sekä taitoa tunnistaa ja kohdata traumaoireilua. Tarvitaan myös tietoa ja taitoa tunnistaa sekä toimia luoden suojaavia kokemuksia. Tästä seuraa luottamusta ja turvan tunnetta, joka luo toivoa. Pieni tarina päiväkodin arjesta. Poika lyö tyttöä päiväkodin pihalla. Aikuinen puuttuu tilanteeseen ja kysyy pojalta, mitä hänen ajatuksissaan oli, kun hän löi ystäväänsä. Poika kertoi, että hän halusi tytön leikkivän kanssaan hippaa. Yhdessä pohdimme pojan kanssa, oliko tämä hyvä tapa toimia. Yhdessä totesimme, että ei ollut. Yhdessä menimme tytön luokse. Poika pyysi anteeksi ja kysyi, halusiko tyttö leikkiä hippaa. Tyttö halusi, mutta toivoi, ettei poika satuttaisi häntä enää. Aikuinen lupasi turvata, että leikki jatkuu turvallisesti. Tässä esimerkissä molemmille lapsille annettiin kokemus tulla ymmärretyksi. Poikaa ei leimattu huonosta käytöksestä, vaikka hänen huonoa käytöstään ei hyväksytty. Tyttö koki, että voi turvallisesti leikkiä pojan kanssa. Nyt annan pienen ajatuksen pohdittavaksi. Miten sinä kohtaat seuraavaa kerran lapsen?